Päkkä, mitä sinä oikein hyräilet? No joululauluja. Mitä ne joululaulut oikein ovat? Ne ovat lauluja joulusta. Ah, niin tietenkin. Du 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 du. Mutta Päkkä, miksi sinua juuri tänään noin laulattaa? No koska tänään on suomalaisen musiikin päivä ja Sibeliuksen syntymäpäivä. Hän on tehnyt paljon musiikkia, kuten joululauluja. Niinkö? Ja hänen musiikkinsa tahtiin voi hassutella, kuten Lahdessa, jossa rakennetaan lasten omaa joulumaata.